on toivottu erilaisia videoita niin kuin ihan vaan paikallisesta hintatasosta ja näin. Niin tässä on tota, 2 maitoa, 58 pesoa, eli semmoinen 3 euroa. Me juodaan itse näitä. Näitä. Ne on semmoinen 2 euroa kappale. Nämä on tota 9,60, näissä ei ole tota litraa. Tuossa on litra ja se on 139. Me ollaan juotu tätä näin. Ja just tätä Enteraa, ei tätä laktoositonta. Vähän tätä hintatasoa, jos haluatte nähdä, niin tässä sitä on. Sitten täällä on näitä tota, gay-kamaa, tota, soijamaitoja ja näitä. Siitä voi itse laskea sit hintaa. 100 pesoa on semmoinen rapiat 5 euroa. Tästä saatte nyt sitä hintatasoa sitten Meksikosta. Tässä videossa. Ne tunkettaa soijaa jokaisen, eli con soija. Se on niinku uskomatonta. Tässä on... Lala on tää yleisin merkki, mitä täällä on. Voi on täällä kallista, että sitä me otetaan kunnon voita tuolta. Missä ei ole margariinia, niin se on aika kallista. Se on joku 4 euroa muistaakseni semmonen. Yksi voipaketti.